Hei, Elina täällä. Tässä muutamia putkirullausjuttuja. Ekana semmosia, millä saa noita hartioita avattua, etenkin jos se tuntuu, että ne on liian edessä. Niin laita silloin putkirulla tälleen pitkittäissuuntaan yläselän alle. Laskeudu siihen päälle. Voit eka vähän keinutella, kokeilla miltä se tuntuu siellä. Se on silleen lapojen välissä. Ja siitä alaspäin riippuu toki vähän kuinka pitkä rulla on. Eli keinut eka puolelta toiselle. Täällä kädet ylös ja tuot takas alas. Muutaman kerran näin. Yrität tehdä samalla isolla liikeradalla, eli että kädet menis täällä pään vieressä ja aina lattiaan asti ja vaikka painat vähän lattian kiinni. Toinen liike. Käsiä sit auki ja ylös. Tässäkin veet lattiaan asti. Painat vähän hartioita niin kuin taakse. Hyvä. Rullaa muutaman kerran lantio ylös. Eli saman tyyliin kuin lantion nosto, mutta rullailet sitä selkärankaa tunnustellen. Ajattelet, että sieltä ekana lähtee nousemaan pakarat alaselkä, sitten vasta yläselästä ja ihan ylhäältä jääkin sinne putkirullan päälle. Sitten käännetään rulla toisinpäin, eli tänne niin kuin sillä yleensä rullaillaan. Laitetaan sinne yläselän alle, voit tuoda kädet tänne tukemaan päätä ja tästä muutaman kerran pyöräytysliike. Voit viedä painoa enemmän sinne rullan päälle, niin että jopa nostat vähän lantio, jos tuntuu, ettei se paina tarpeeksi. Ja täältä vähän semmoisella pienellä ympyrällä pyöräyttelet ja vaihdat suuntaa. Sama toisinpäin. Vatsalihakset tiukat ja jos tuntuu, että haluat painoa enemmän sinne, että se painaa se rulla paremmin, niin lantiokin voi nousta. Sitten voit rullata ihan aloittain esim. Yläselästä. Jos niska meinaa väsyä tai kaula, niin kädet voi tukea päätä. Kannattaa varoa lettejä, jotka menee putkirulla alle. Täältä kun olet rullailu ylhäältä, voit rullata vähän alempaa selästä. Mulla nyt keskiselästä kuuluu näköjään rutiinaa. Eli jos joku kohta tuntuu erityisen hyvältä, niin semmoiseen kohtaan voi jäädä pitemmäksi aikaa rullailemaan. Ja koko selän voi rullata näin. Mä nyt siirryn, että näen kuvissa niin vähäsen. Eli voi laittaa aina hiljalleen alemmaksi. Ja rullata aina sinne alaselkään asti. Ja tosiaan riippuen, missä kohti siellä on esimerkiksi kipeyksiä tai jumeja, niin sen mukaan sitten vähän, että mistä haluaa rullata eniten. Mulla tällä kertaa tässä kohtaa tuntuu eniten. Ja samalla tavalla pystyy rullaamaan muitakin lihaksia. Esimerkiksi karkarulla laittaa tänne takareiden alle. Ja näin, ja sitten vaihtaa toiselle puolelle. Sama juttu. Jos on tarpeeksi pitkä tää rulla, niin pystyy pitämään molempia yhtä aikaa. Ja pohkeissa sama juttu, joko yksi kerrallaan tai molemmat. Toiselta puolelta kans pystyy rullailemaan esimerkiksi etureisiä, niitä on vähän helpompi yksi kerrallaan. Toinen jalka voi silloin tukea tänne alas. Tai jos tämä on tarpeeksi pitkä, niin kyllä se onnistuu myös etureidet molempia yhtä aikaa. Selkää siellä saa ainakin hyvin avattua ja sitten noita hartioita. Hyvä. Vielä semmonen vinkki, että jalkapohjan pieniäkin lihaksia voi hieroa. Ja parhaan hyödyn saat, kun nouset seisomaan, niin saat hyvin painoa sille jalalle. Mä vaan katoan kuvista, jos mä nousen seisomaan, mutta täältä näin.
Sit vaan rullailemaan. Moi moi!